No onko se kaktuksen jouni siellä? No se on serkku täällä! Lilisilmä Auho! Joo, Meksikosta! Meksikosta haitti tuota Himolempertin kanssa mulle uusi silmä ja patteri. Joo, joo! Hyvin on mennyt! Joo! Lilisilmä Auho, joo, kyllä! Joo! Kyllä, kyllä! Joo! Joo, päivää. Eihän tässä sen kummoisempi. Bruno! Ei! Sulla on laitettu kapseli. Sulla on kemiallinen kapseli, että ei pitäisi noin tehdä. Näyttäpä silti tie selkään niin sanotusti käy. Ilmakki tuossa laahtu, ettei ole ennen kuin alle 10 astetta pakkasta. Käätti tuota... Mikä se tietää? Jaha. Se on näköjään tahva tuonut tänne joulupukin pipoon. Hei! Tämän otin mukaan. Vaimo antoi tämän mukaan. Joo, se on itkuhälytin siltä kuuluu, kun vaava on tuolla. Ja mä täällä lähti lasten kanssa ulos tuossa, niin minä katson vaapootille. Tai se on tuolla baanussa nukkumassa tuolla etuovella, niin tuota, sieltä kuuluu sitten, jos se lakkaa. Siellä niin möykkemmä. Ja jokuhan kysyi niitä päivänmeriä, eli se oli se piirinmestaruuskilpailu lohe. Tuota... Kiinkä se on nyt tämä mattokittelä rullattu? Hevosen kokoinen koira aina tätä mattoa tällä reppu. Niin. Se piirinmestaruuskilpailu, niin... Se taisi olla 11 päivä. Helmikuuta ja sitten ne SM-kisat oli muistaakseni 26. päivä maaliskuuta. Instagrammiin minä laitan tuota Instagrammini kuvaa siitä just sitä SM-kilpailun ilmoituksesta, niin se oli 26. muistaakseni. Että kumppani lähettä. Joo, minäpäs käyn tässä postia vähän läpi, kun on tullut. Näitä on kuitenkin luvannut läpi käyvä, ketkä niitä voi vaattua aina laittamaan. Oho. Nyt pärjääpäs palautettua. Ei yhdellä käydä, mutta... Ottapas. Morjens. Terveisiä tältä Etelä-Pohjanmaalta. Tässä olisi pari kalastukseen liittyvää juttua. Josko keksit niille käyttöä. Tai jos et, niin pölkylle. Hyviä videoita sinulla vaikka välillä voimasanoja, joista en itse niin perusta. No sehän on minun ongelma. Eipä muuta kuin kireitä siimoja. Terveesi. Mikä se? Mister... Lukkuko se, että Mister Asko? Lukkuko se Mister Asko kerrottaa 2? Joo, voimasanoja nyt välillä tullua, mutta se nyt on. Sille nyt ei aina maha mitään. No, sitten on tämmönen tullut. Vähän tämmönen vähän kuin... Onki. Kyllä tällekin löytyy käyttö. Kalastusvehkeelle löytyy ainakin. Ne ei kyllä pölykylle mene, että se on ainoastaan preikon kohtalo se pölykkyhomma ja kirves. Sitten on tämmönen. Tämä on ilmeisesti, tämähän taitaa olla semmonen pilikki, joka... Syttykö siihen nyt valoa vai vilikkuuko se jomminkummi? Tuota pitää koettua, laittaa tuohon joku sitten... Joku pilikki tuohon ja koukku ja tuota, sehän on se kala on kiinnostunut siitä, kun sinä on joku valo, niin tuota kyllä minä tein sitten ainakin ja se lähtee sinne ja kiitos, oliko se nyt Mr. Asko, niin kiitos näistä, että eiköhän niille keksitä, otetaan se tuo pilikki ruokaa, tuo onkin ruokaa, aina keksitään niille käyttöä. Noin nikkästi ja... Otetaan seuraava tuolta. Terve pottu.
Tulee ehkä vähän tympeä kirja, kun ei ole käsin kirjoitettu, mutta kun silloin tahtoo kirjoit hyppiä pahammin kuin Tommi Eville. Tympeyden korjaan kuitenkin komiikka Sansilla. Toivottavasti kirja saapuu perille asti. Olen nyt jonkun aikaa seurannut touhiasi YouTuben kautta ja nyt kalastuksen tullessa kuvioihin olen koukuttunut videosi ihan täysin. Kalastusvideota se on erityisen mukavaa katsella aina silloin, kun ei itse jostain syystä pääse kalalle. Mukavaa on myös se, että tuot uusia kalastusmuotoja ja välineitä esiin videolle ja saat nuoremmankin väen innostumaan kalastuksesta. Juuri kalastusta parempaa harrastusta, kun ei ole olemassakaan. Halvempia taas ehkä löytyisikin, jos viitsisi etsiä. Nyt olen innostunut vielä entistä enemmän, kun päädyt hankkimaan perhovehkeet. Siinä on kerrassaan vittumaisen hieno harrastus. Välillä vituttaa niin julmitus, kun mikään ei onnistu, mutta sitten taas ne onnistumiset tuntuu monen kerran paremmalta, kun on onnistunut heittämään oikean kohteen ja jäljittelemään sen kalan ravintoa niin hyvin, että sen kalan saa koukutettua. Hienointa siinä on kuitenkin se, että aina voi kehittyä paremmaksi kalastajaksi ja perhonsitojaksi, ja se on ikuista kehittymistä. Videoita se vakoillessa olen huomannut, että perhorasisi näyttää aika tyhjältä. Ajattelin laittaa lahjoituksena muutaman perhon, kun omat rasiat ovat sen verran hyvällä mallilla. Ja tarvitsen vähän lisää tilaa, että pääsee sitomaan lisää näinä pitkinä talvi-iltoina. Aloittelevaa perhostelija on muutenkin ihan mukava avustaja. Perhot eivät ole käyneet vedessä, vaan ovat syksyn tuotantoa. Kyseisen mallisilla perhoilla on kuitenkin saanut kalaa ihan mukavasti ja ne kuuluvat vakiokalustoon. Toivottavasti löydät niille käyttöä. Perhot pakkasin toisen kuoren, että postipateen ja potusormet säästyy yllätyksiltä. Odottelen innolla myös sinun tulevia sinulta videoitasi, kunhan saat sukaa, siis pikoiden pyörimään. Hyvää tätä vuotta koko kaiken karvoiselle poppoon. PS. Erityisterveiset Kimono Irmalle. En kerrassa voi vastustaa noin hemasevaa pörräpäätä ja olehan sentä vapaa mies. Terveisin Jani. Joo, siinä on pitkä ja mukava kirja. Niin se on kalastus, että olipa kalastus, mutta mikä tahansa, niin aina voi tulla paremmas ja kehittyä ja kehittyä ja vielä kerran kehittyä. Eihän mikään muu kuin mestari ja kalastus kuin harjoittelu. Harjoittelu ja tiedon imeminen. Minäkin imen koko ajan joka paikasta tietoa. Lukemalla kala-aiheisia kirjoja ja muita ja kaikkea oppimalla itse koettamalla. Näet, että sillähän sitä kehittyy. Siinä on tosiaan tullut pikkuinen aika paljon kuule perhoja. Nyt on kyllä perhoja, täytyy sanoa, että taittaa sukat pyöriä kohta jalassa. Vähän on kiinnittynyt. Laitettepas tuohon. No. Siellä on monenmoista. Monenmoista perhoa. Näytähän sitä sitten ruvetaan testailemaan, kun tuota. Piästetään sitten perhoveikkille. Voi kaas alakkaa, niin tuossa. Mutta niin. Koettelemme. No vähän yhdessä jatkuu, mutta kyllä ne tästä, kun se levitellään. Mutta iso kiitos tästäkin läjästä. Siinä on nyt tuohon perhorasiaan, niin tuonne rasiaan kerrassaan täytettä. Että eiköhän niille jotta suohkule sitten, toivottavasti. Iso kiitos. Joo, siinä perhorasia vähän täytty lahjoituksen jälkeen nyt. Nyt on monenmoista.
Moneen muista perho, että siinähän rukkailemaan. Se pitää seuraavaiselta hankkimaan isompaa rasia. Mä oon jo niin täynnä nyt.